Jaha. Täsköhän tuota tervevuon, se on vähän lähemmäs vielä. Lityypit klousee tätä kuvaushommoa tässä vähän lähemmäs. Nuuhi. Tervevuon uudemman kerran. Joo. Vietänpäs nyt tämmöisestä paikasta, niin nyt tämä katsojaposti-homma. Mä oonkin nyt ennokkerinä sähkökatkoksia ja vaikka mitään, niin ei oo kerinä postia. Monenlaista postia on tullut. Katsotaanpas tuo vaikka viimeisenä. Joo. Tänne oli tuossa vähän ukkosta oli tuossa ja vettä satoi. Välillä otin ei oo sähköt katkenna, mutta otin niinku pois vaan pieltä. Konneet. Minä. Joo, ruvetaanpas kahtomaan, eihän tässä mitään. Niin, ensimmäinen kirje on Kuopiosta. Tuossa lukko ja swap lukkee jo etukäteen. Koet pitää sitä tukea. Tässä. Tilaamassanne kattotuolessa on karmea rakenteellinen virhe. Virhe koskee kattotuolien keskikohta alapinnan naulalevyliitoksen kestävyyttä. Tein havainnekuvan ja esitin kriittisimmät kohdat nuolille, joista punaiset nuolet ovat ne tärkeimmät koko kattorakenteen romahtamisen kannalta. Naulalevyliitos on kovin pieni. Kestää kyllä vetoresi, mutta kestääkö puu? Puu on heikentynyt kahden puolen olevien levyn naulojen rikottua puun syiden rakenne. Onnea rakentamista on talotimpurimaan. No ne on joka tapauksessa on katolla. Eli kyllähän ne on lujuusluokitellut. Hän ne on. Tämmösen on hän piirtänyt. Tästä minä en tiedä, mitä mä pitää näyttää tuolle konemaniille huomenna. En osso sanoa. Minä. Onko nää? Nämä on lujuusluokitellut on ja niin kuin ihan viralliset kattotuolin valmistajat tehnyt. En tiedä, en osaa sanoa. Ei myönnä tämän perkkooma. No, sitten on tuommoinen kirje on. Hienolla käsialalla on. Enkö minä tällä puukolla, puukko ja kirves pitää olla. Kirves pitää olla mukaan. Aha. Ja tuossa. Nousi ja ne 21.6.21. Se on vähän ennen juhannusta tullut. En ole kerinä tosiaankaan käydä läpi, joista pahoittelu. Luetaanpa. Terve vuon. 1968 on tuossa mukavasti laitettu. Kesäinen tervehdys täältä nousijaisista metsämaan. No terve vuon. Katsontaan tekemisiä videoitasi päivittäin. Kuuluvat niin sanotusti päivään. No kiitoksia. On hyvä, että olet oma itsesi, etkä teeskentele muuta. No ei sitä on tämmönen on hyvässä ja pahassa, kun bad things happen, niin ei sitä ole muutakaan. Lukijana olet mainia, kun tulet katsoja postia. On kiva, kun näytät kirjeet ja saamasi lahjat kunnolla kameraan. No onhan ne, totta kai ne kaikki videosi ovat mukavia, mutta yksi on mielestämme ylitse muiden. Se kyseinen video oli, kun kävitte keskustelua Sanna Marinin kanssa. Niinhän se oli, kun minä Sanna Marin, mitenkin se 300 miljardia tarjosi tuohon avustusta tuohon tähän halliin. Se oli vielä ennen hallin aloitusta oli se. Et siitä hallin kustannusarvista YM oli niin sanat osuvasti kohdallaan. Oh yeah. Niin.
Eipä tässä enempiä höpinöitä, joten oikein hyvää kesää sinulle, myös isällesi terveiset ja kissan ketaaleille rapsutukkus. Kesää terveisi metsämökin väki nousiaisista. Netin kirjeellä, mukia kirja. Tosiaanko minä en ole joutunut näitä läpi ikäämään, välillä on sähkökatkoksia ollut vaikka mitään. No, kiitoksia nousiaisia kesää terveistä hyvää kesää. Sitten tämä minä jo näytin silloin, kun kävin postia hakemaan. Tämä oli sähköisen tänne tauluksi seinälle tänne, jollain darralla, niin kissan kuvan seinälle. Tuo. Minä on kissan, se on se kolmiulotteinen kuva, kissan ketä. Mahdottoman pinkitän poikana. Luetaan. Tämä oli 15.6. No minä luin viime viikolla, mutta luotaan uudestaan. Hei Metsäman. No heipä terve vaan. Kesäiset terveiset täältä Torniosta. Nukuttaa, että päiväisellä nukahin tuossa vaunussa niin vähän aikaa. Tai ensin on olla tiellä. Vähän viilempi olisi kuin tuva. Tämä on tuo peritte tuo sähkö. Että minä saan tuo ilmapumpun. Niin. C-pappi laitteet. Seuraamme kesäiset terveiset tältä Tornio. Seuraamme videoitesi päivittäin. Ne ovat hauskoja ja kiinnostavia. Terveiset isällesi ja kissan pojille. Hyvää jatkoa ja vointia. Terveisin fani Torniosta. Torniossa noin. Sinne itoukitan ketään. Mä pitää jotta tarroja ottaa semmoisia, että saisi tuohon seinään tämän. Vai tänne sopisi tuohon. Pikkinen kitanpokata. Jätetään tänne vaunuun näitä. Sitten on tuommoinen reikäkortti. Se on muapallon kuva tuo. Aika jään. Puutako tämä on. Niin. Hyvää juhannusta Metsäman and Co. Terveisin venitteisi Vilppulasta. Desink pylsy. Quality from Finland. Pylsy. Ei pylly kuin pylsy. Nyt en pysty katsomaan. Mulla ei ole tietokoneesta tässä, niin minä en pysty katsomaan tätä, mikä on pylsy. Tää käykää katsomassa työ. Tuommoinen. Pylsy. Kiitoksia, eikä jännä kotse. Se on niinku vaneeria. Asser faneeri. Siin. Meillä. Kiitoksia. Tämä seuraava kortti on Kuopiossa on päivätty. Hihihihi. Mikäs tämä on? No. Koiranpentu, kun tässä kort on. 21.6.21. Tervehdys. No terve vuon. Hyvää juhannusta tässä siulle Lotto. Ihan itse tehtiin numerot. Toivottavasti onni potkaisi. Terveisin Teija Jyrki Kemppainen ja 17 viikkoinen saksanpaimen remutyttö Savonlin. Teija ja Jyrki aina usein kommentoi näitä minun videoita. Kiitoksia Vähän riskaabelia on tämä toiselle lotoon. Tämmönen on se koira. Siinä on tullut mieleen, meillä oli pete-koira, oli aika lailla samannäköinen. Se oli semmonen, saksanpaimen koira ja ajokoira seos. Helvetti kun nukuttamatta. Turppalaksi. Niin siinä on koira, pikkinen koira. Siinä on pikkinen koira. Tuo.
mahdottomampiin koiranpeen. Tuo on tupposkoira. Siinä on tupposkoira. No. Mä pitää kahto. Tässä on tota... Lotto on 1, 5, 12, 69, 20, 35. Kiitoksia, mä pitää kahto. Käykö tämä? En muista tämän päivän lottonumeroita. Se on eilen arponneet. Pitää kahto. Kiitoksia joka tapauksessa. Jos tullaan vartava miljoona voitto, niin minä nyt kahvit tarjoan teille ehkä. Pullat tuotta itse. Joo, no ei. Kiitoksia Jyrki ja, niin teidän ja Jyrki Kemppanen niin Savonlinnasta. Ja tietysti Remu tytölle sinne terveihin. Pikku pienelle tupposkoon. Seuraava mukia kirja on. Mikäs on tämä? Ai niin, tämä on tuon... Mä ei ole vanikirja. Tämä on David Brown Tractor Club Finland on hallituksen kokki. Sääntömääräinen vuosikokku. Aika ettei Mäntyharjulla. Neste Mäntyharju Vihantasalmi. Missähälle Mäntyharju? On varmasti Mäntyharjulla. Joo. Sitten katsotaanpas tämä paketti ja sitten tuo rautainen kiinni. Mistä tämä Miedosta on tullut? Miedo. Juha Miet. Juha Milt. Mistä tämä auki tuolta? Mitäs tässä nyt on? Älä julkaise osoitetta sekä oikeaa nimeä. Joo. No. Niin on, minä sanoin paikkakunnan, mutta eihän tätä tiedä kukka, niin. Älä julkaise osoitetta sekä oikeaa nimeä, no minä sanoin, että Miedosta tullut. Joo. Morjensta pöytään, no terve vuo. Ajattelin laittaa sinulle taas vähän postia, kun teit meille joka päivä niin hyviä videoita. Kiitos siitä, no kiitoksia. Toiset tykkää, toiset ei, näinhän se männää. Tämmöisiä nämä on ja tämmöinen minä olen. Ei voi itku auta. Itkuaata. Näillä on mäntämä. Niin. Mukava, kun hallin rakennuskin rupeaa olemaan jo paremmalla puolella. Puolen. Kyllä sinne sitten kelpaa koneet ajaa suojaan. Kyllähän se toivottavasti nyt kestää kasassa. Tuo huolestutti tuo ensimmäinen kirja, jossa oli tuosta... Noihin kattotuoli heikkoudesta, mutta en minä tiedä. Kyllähän ne lujuusluokiteltu ja hänen pitäisi insinöörin laskemia olla. En minä nyt usko, että niissä nyt on. Mutta minä näytän huomenna tuota koneenmanille. Se tietää, minä en tiedä rakentamisesta kaan tiedä mitään. No niin. Koneenmanista ja Simosta on kyllä ollut sinulle kyllä valtavan suuri apua. Se on hienoa, että kylältä löytyy vielä edes vähän työapua. No eihän tosiasiassahan koneenman ja Simohan se on oikeastaan tehnyt se hali. Minä olen vaan kantanut lautoja ja koneita ajan. Koneman on ammatti kirvesmies ja toki minä palakan maksan, niin kuin, mikä oli sovittu, niin urakalla. Ja Simo on, kun se on paljon ollut noissa rakennushommissa, on Simokki ollut, niin se niin kuin tietää. Se on niin semmoinen työpari, että ne ei niin kuin tarvitse ihmetellä, että mitäs nyt, vaan se niin kuin männöö todella nopeasti niin eteenpäin. Minä on sitten, kun sanovat tuot tämmöisiä lautoja tai tie jotain konnella, niin minä on sitten yrittänyt tehdä siinä perässä. Tämä niin kuin kunnia kuuluu koneenmanille ja Simolle kyllä. Kyllä tuosta hommasta. Ei jos itsellä, niin itikäkkä. Kurottaja, no niin jatketaan. Kurottaja oli todella hyvä värkki kattotuilien
asennukseen. No se oli kyllä. Minäkin silloin rupesin ihan vaan kysymään kyselemään noita vuokravirmoilta, että olisiko niitä. Aika monella oli, ei ota, että on työmailla tietysti, nyt on se kiihkeä rakennusvaihe. On nuo kurottajat. Mutta kurottajat, niinhän ne nyt on kurottajat menössä. Mutta sitten Rami Rentillä, että kyllä koneita löytyy, että milloinkaan tarvii. Että Rami Rentiltä se sitten tuli. Ja hyvä olikin. Erittäin hyvä homma. Sitten vielä tulivat nostamaan nuo pellit sillä isolla koneella. Niin parin tuntia saa hei pellit katolla. Nyt varmaan huomenna aloitetaankin seinäpellitystä. Ja ehkä se levii myös minkälaiset ovet siihen tullaan huomenna. I think so. Joo, katoa. Ikävä se helmikuinen pressuhallin sortuminen. Mutta onneksi kohta on uusi ja nimenomaan vankempi halli pystys. Kyllähän se tietysti oli aika järkytys loppuun lopuun aattella. Minä olin ihan vähän niin kuin sokissa sillä uomusella. Huomasin, että nyt se on rysähtä. Minä lehteen läksin taavetille, että lähden käyn teheen hakemassa. Minähän paniikissa ajoin tuolla, että mitä ihmettä minä nyt. Minä en keksinä kyllä sitten muuta kuin soittaa palokunnan. Monen kertaa vielä kyselivät sieltäkin, että eihän nyt immeisiä ole sillä ajalla. Eihän onneksi ei kettä ollut. Olisi ne tietysti, jos siellä olisi ollut joku niin siinä keskikohdalla, niin ei silti niin hyvä olisi heiluna. Koska niitä tuli niitä runkoputkia sieltä. Katsotaan tuo Primeran oikaisua sitten tässä, kunhan mennään nuo kiireet ohi. Sillä ei niin hätää ole, mutta katoutta. Mutta jatketaan. Joo, se oli semmoinen tapahtuma. Tapahtumasarja on mitä muitakin. No ei se nyt tietysti ole. Mutta no ei nyt tarvitsis kenellekään tuommoista sattua, mutta sepä nyt sattuu vaan. Minullekin. Ja muutama muullekin. Niin on no, toivottaa, että on vankempi nyt. Nyt saamme taas hetken nauttia valoisista ajoista ennen uutta syksyä. No se on nyt on sitä parasta aikaa. Nythän se ruppee päivä lyhenemään. Lähdetään syksyvää kohti. Pikkuhiljaa. Mukava kun isäsikin on ollut mukana videoissa. Esimerkiksi se video oli todella leppoisa, missä isäsi teki savuhauki. Isällä on aina, velillä on aina tuskissaan, kun sillä on nuo polvet niin huonot tuskalliset. Aina johtaja aina jaksaa tehdä, mutta sitten pitää aina huilata ja ei oikein niin kuin kärsi pitkään jaloilla olla eikä oikein istuvakkaan. Ja se on hyvin ikävä homma. Jatkahan videoiden tekoa samaan malliin. Terveisin puuta heinää. Joo, olet usein kommentoit aina minun videoita. Hyvää Juha. Kiitoksia puuta heinää. Kiitämme kovasti. Mikä tämä on? Kun noita hyttysiä tuntuu olevan tänä vuonna niin mälyttömästi, niin tässä sinulle pientä helpotusta. Meillä tämä verkki on jo toista kesää käytössä, voi sanoa, että häätää kyllä hyvin hyttysen. Tähän on saatavana sitten lisää patruunoita, kun laitteen mukana tulevat loppuun. Toivottavasti saa näyttää vaikka popcornit hyttysettömässä kesäillassa. Voisit tehdä vaikka pienen testivideon, kun hyttysiä oli liikkeellä. Termaselli. Torjuu hyttyset nämä iholle levitettäviä aineita. Hyttystorjukaa todella toi. Eli tähän pannaan noita kaasusäiliö- ja hyttystorjuntamattoon. Tuom. Kiitoksia vaan. Olet taas yllättävä. Mä pitää kokeilla ettei sen laittaa.
No pitäisikö mä pellolle lain? Kato ainoastaan ulkona tai tilossa, jos on hyvä ilmanvaihto. Kiitoksia, tätä pitää kokeilla. Täyttöpakkauksia, mistä? No varmaan netistä ainakin löytyy. Tai mitkä tämä pattereilla vai millä? Pitää tut, kiitoksia, että kauheita hirveitä vehkeitä. Termaseil, joskus on kuullut tästä, mutta en oo ensimmäinen kerta kun niin pitelin vehettä käsissä. Kiitoksia, tätä pitää kokeilla. Tuosta tullut etteisistä työntyy itikoita, isä tappellaan niihin kanssa aina vuonna. Jaha, sitten vielä yksi on. Tämmönen. Tämä ei tullut postilaitikkoon, ei ole sopinut postilaitikon. Tämä on hyvin tuttu mies, joka tämä on. Aukaistanpa tuossa kirje. Mitenköhän minä saan tämän kirjeen tästä? Kohta reijässä puukko. Tuosta siellä. Isi. Hyvin oot pakaa. Olet kyllä laittanut ihan tolokusti kiinni tämän. Olen tietämätön. Mukava tuo kirje ollut lukka, mutta taitaa olla melko homma. Minkä tämä oikein? Aukikko nyt taitaa olla. Mä oon tommosen sisällä on ton arkistointi sen kannata mikä nyt. Oof.
Otetaanko nyt? Ei vie. Nyt. Nyt se lähti. Terve vuonna. Huomattiin porukalla sun yhdeltä videolta, että ainakin yksi sun lapioista on hiukan huonossa jamaassa. No, onneksi sitä pons puuttu. Ja toinen on kuluna sitten tuo kärki. Simo kyllä silläkin selvisi kaivuuhommissa kiitettävästi. No sen sytii kyllä sillä kun hyvä. Hankkijalla oli tarjouksessa puutarhalapioita halaavalla. No niin, nyt. Ostin yhden ylimääräisen, eli tämän, minkä löysit postilaatikoltasi. En vitsi nyt tulla pihaan asti häiritsemään askareitasi. Oisit vaan tullut. Tosin minä en silloin en ollut pihassa. Missäs minä olinkaan silloin? Minä jotta kävin. Kyllä minä kauella päkitsiä vai mitähän minä kävin hakemassa? En nyt muista sitä, mutta joka tapauksessa minä en silloin en ollut pihassa, kun sinä olit tuonna tämän sillä aikaa. En ollut silloin pitää. Huomasin sitten, kun tulin postilaatikon, että mikä ihme on tämä, kun lapia oli siinä. Olisit vaan käynyt se isä ostajalla ollut joka tapauksessa. No kiitoksia joka tapauksessa. Kyllä tuolla lapiolla ainakin jorinit saa istutettua. Onhan tämä jämäkkä rauta lapihan. Hyvää kesää sinulle ja Otolle. Hienon hallin pykää sitten. PS, eihän siinä. Kiitoksia vuonna. Kiitos vaan Markku. Olisit vaan käynä tuota pihassa pyörähtänne, kun tiellä päin ajelit. Niin Kiitoksia kovasti. No nyt meillä on uusi rauta lapia. Ja hyttys Ansa. Ansa ikoninen on meillä. Nyt on meillä Ansa ikoninen. Tämä on kyllä tällä kaivaa jo 10 vuosi. Viskarsin ihana. Ei, älä. Mä hymmärrän lapia särri. Nää pakana se ainakin huolelliseksi. Se on oikeita pitkä. Se. Puukko pitää ottaa tuosta kenttä pois, on kohta pystyssä, on persessä tai tuossa istuntyynyssä. Minulta. Siinä on ihan viskasin lapia. Kiitoksia vuonna hyvää kesseä sinne Varkauden suuntaankin ja katellaan tätä hommaa. Siitä se halli valmistuu ja huomenna jos ruvetaan peltiä siihen mättämään seinälle. Ja se ovi, jos se huomenna katoo. Kiitoksia kaikille. Nyt tämä on ensimmäinen kerta, kun hoppussa vean tämän katsojaposti. Hyvinhän tämä tielläkin onnistuu. Eihän tässä mitään. Mikähän lille tuos? Tämä ei kyllä auki tuo. Mikähän lille tuo? Vähän jät näin. Eihän sitä tarvitse laittaa mihinkään tuohon. No kyllä siisti helvetti tämä vau. Helvetin siisti. Huomasin tuossa jopa tässäkin ikkunassa on tuo hyttysverkko. Ja jopa pellukki. Ilmeisesti taitaa tuossa isossakin ikkunassa olla. Eikä sitä tuonne aukastakaan. Täällä on tullut takastus ensin on makkoon tiellä. Viileä olisi täällä muodossa. Nuo on vähän listat, pitäisi vähän liimata tuon pikaliimaa. Pientä käytön jälkeen onhan tämä yli 30 vuotta vanha. Mutta. Nyt sain tuon vessankin toimimaan siellä
täytin nyt sen huuhtelusäiliön. Vettä on nyt siellä pohjalla ja tuota ainetta on siellä ja vettä on tuossa huuhtelusäiliö. Siitä se kuntoo. No, kiitoksia kaikille.